Käydään tänään läpi kulujen lisääminen kulupohjalaskulle. Eli jos työskentelet kevytyrittäjänä jollekin meidän yhteistyökumppanille, teet keikkoja ja on ohjeistettu lisäämään kulut luonnoslaskulle, niin käydään läpi, miten se toimii. Eli profiilista löytyy laskut ja siellä on tämmöinen luonnoslasku kuluvalle työajanjaksolle. Siinä on ihan tarkoituksella 0 euroa, eli sun ei tarvitse siitä huolehtia. Me yhdistetään sitten ne palkkiotiedot tähän laskuun sitten, kun me saadaan ne asiakkaalta. Ja nyt mä haluaisin lisätä esimerkiksi kilometrikorvaukset. Oon ajanut kotoa vaikka johonkin liikkeeseen ja sieltä sitten lähtenyt tekemään keikkaa, niin siltä matkalta voin saada kilometrikorvauksia. Mä lisään nyt ihan ensin täältä, valitsen ton luonnoslaskun ja sitten lisää tai muokkaa kuluja. Sieltä mä valitsen, tähän tulee kysely, että valitse työskentelypaikka. No tässä tapauksessa, kun ei ole mikään tämmöinen toimisto tai oma koti, mistä tehdään töitä, vaan oikeasti on erityinen työskentelypaikka, eli matkustat nimenomaan töiden vuoksi, niin valitaan tuosta toi erityinen. Vahvista työntekopaikka. Yes. No sitten valitaan päivämäärä. Eli mä haluaisin täältä nyt valita vaikka tuon, ja tässähän näkyy nyt nämä vaihtoehdot. Siinä on kilometrikorvaus tai päiväraha tai kulukorvaus. Pikaisesti selitettynä kilometrikorvaus, nämä on näitä omalla ajoneuvolla tehtyjä ajoja. Sitten taas päiväraha, että jos täyttyy tämä esimerkiksi yli 6 tuntia teet keikkaa, niin sitten olet oikeutettu puolipäivärahaa ja yli 10 tuntia on sitten koko päiväraha. Ja kulukorvaus sitten taas on vaikka kuitti, voi olla vaikka bussilippu, junalippu, taksimatka. Valitaan ihan ensin kilometrikorvaus. Täältä mä sitten valitsen tämän aloitusajankohdan, valitaan toi päivämäärä, kellonaika. Silloin lähdin liikenteeseen ja milloin lopetin, niin vähän myöhemmin sitten. Noin, matka kesti vaikka ton verran. Ja tässä tapauksessa olen pysynyt Suomen sisällä, niin pysytään tossa. Sitten valitaan piste. Lähetään täältä, laitan osoitteen. Noin, ja tähän kohtaan huomiona, että on tosi tärkeää laittaa se koko osoite. Tässä tapauksessa voisin toki lisätä välipisteitä, mutta olen nyt mennyt aika suoraviivaisesti paikasta A paikkaan B. Laitetaan määränpää. Ja sitten tässä on tämä ajon tarkoitus. Niin tässä tapauksessa nyt kun on tämmöinen yhteistyökumppanin keikka kyseessä, niin siihen tulee sitten se ajon tai keikan ID. Siihen laitetaan sitten noin. Sitten tämä näyttääkin mulle tässä vielä tämän kartan, voi varmistaa, että kaikki on ok ja siinä näkyy kilometrit ja vahvista reitti. Tarvitaan rekisterinumero. Laitetaan sinne rekkari, millä autolla on mennyt ja tosiaan painotan vielä, että näissä kilometrikorvauksissa niin se on se omalla ajoneuvolla tehty ajo, eli ei se itse keikka. Sitten jos on ollut peräkärryä tai jotain työkaluja tai muita ja siellä näkyykin nyt kaikki tallennetaan noin. Sitten mä haluankin lisätä päivärahan. Niin sitten tässä nyt on tää sama paikka, missä oltiin, niin valitsenkin tosta ton päivärahan. Sitten aloitetaan, milloin aloitin matkan. Eli siihen tulee totta kai päivämäärä, milloin mä oon keikkaa lähtenyt tekemään ja tuohon tulee kellonaika, näihin kello 5 liikenteeseen. Sitten milloin lopetin. Laitetaan tuo päivämäärä ja tosta kellonaika. Noin. Sitten tällä kertaa on pysynyt taas Suomen sisällä. Jos olisin ollut ulkopuolella, niin sitten tosta vaan täppä päälle. Seuraava. Noniin. Sitten tähän tosiaan lähiosoitteeseen valitaan nyt se määränpää, mihin on mennyt. Eli päivärahaa verrataan siihen omaan kotiosoitteeseen. Eli jos sovelluksessa olet määrittänyt oman kotiosoitteen, niin se on täällä sitten jo automaattisesti tallessa. Jos sitä omaa kotiosoitetta ei olisi merkattu sinne sovellukseen, niin tässä kohtaa tulisikin sitten ilmoitus, että lisää osoite. Lähiosoite kohtaa nyt se paikka, minne menin. Eli laitetaan tänne osoite. Siihen taas koko osoite pitää sen numeroineen laittaa, muuten se sanookin, että ei käy. Matkan tarkoitus, tänne laitetaan taas se keikan tai jonkun muun tämmöisen ajon ID, eli joku tunnus. Noin. Sitten kun mulla on seuraavana päivänä päättynyt tää, tässä tapauksessa mä voisin laittaa, että jos mä olisin siirtynyt johonkin toiseen osoitteeseen, että mä olisin vaikka Turusta sitten matkustanut vaikka Vantaalle, niin voisin sitten sen osoitteen lisätä tähän, mutta tässä tapauksessa mä nyt pysyin siellä Turussa, niin laitetaan tuosta toi en siirtynyt päälle.
Sitten laitetaan tuosta seuraava. Tänne vielä se pyytää vähän tarkennusta. Tähän kohtaan voisi lisätä jotain tarkempaa infoa, mutta tähän riittää se sama keikka-ID. Tai sitten jos on ollut useampi keikka samalla reissulla, niin sitten vaan useampi keikka-ID siihen. Sitten tämä näyttääkin tämän tässä. Siinä on koko päivärahaa, olisi mulla nyt 1 kappale, osapäivärahaa 1 kappale. Ja sitten siinä on se yhteensä summa. Vahvistaa. Noin, sitten tässä vielä näkyy tämä tämmöinen päivämäärät, kellona ja tässä näkyy vähän tämä yhteenveto, siinä on osoite, mihin on menty. Ja tosiaan se vertaa siihen kotiosoitteeseen, mistä olet lähtenyt. Täällä on kaikki tiedot, tallenna, noin. Katsotaan sitten kulukorvaus. Täällä lukeekin materiaalit ja kulut. Lisää kuvakuitista. No tässä kohtaa lisätään kuitti. Noin, mä voisin valita galleriasta tai ottaa kuvan vaikka jostain paperikuitista. Otetaan kuva. Mä otan nyt tästä kuitista kuvan ja noin. Ja sitten use photo, katson, että tässä näkyy kaikki tiedot. On hyvin tärkeää, kun lisätään kuitteja, että siinä on kaikki tarvittavat tiedot. Eli se ei voi olla vain joku kuvakaappaus verkkopankista tai esimerkiksi joku puutteellinen kuitti jostain sähköpostista, vaan siinä pitää näkyä myyjän tiedot. Eli siinä on se Y-tunnus ja sen myyjän osoite ja nämä muut tiedot, mitä tarvitaan. Siinä on se summa, mitä on ostettu ja sitten siinä on alvierittely myös. Mikäli kyseessä olisi vaikka ulkomaan kuitti, niin silloin se alvi on 0, mikä tänne merkataan, mutta se täytyy sisältää kaikki tarvittava tieto, jotta se voidaan hyväksyä tällaisena niin kuin verovähennettävänä kuluna siellä palkkionmaksuyhteydessä. Sitten laitetaan jatka ja laitetaan se tänne selitteeseen. Tässäkin tapauksessa näissä keikoissa riittää se keikkatunnus, keikka-ID, ajon-ID. Niin laitetaan se tuohon. Ei tarvitse sen tarkemmin selittää. Me tiedetään sitten, mikä se keikka on ollut. Summa tulee tuohon, laitetaan tuon hinta. Tässä tapauksessa on ollut alvi 25,5. Seuraava. Tarkistan vielä, että kaikki on kunnossa ja tallenna. Ja tosiaan sitten, nyt kun olet kaikki kulut lisännyt, niin seuraavaksi odotellaan vaan, että asiakas toimittaa meille laskutusaineiston, me yhdistetään se palkkiotieto tähän luonnoslaskuun ja sitten kun maksetaan palkkio, niin siinä onkin sitten huomioitu nämä vähennettävät kulut. Toivottavasti tämä selkeytti nyt tätä kulujen lisäämisprosessia ja aina voi olla meihin yhteydessä sovelluksen tukipyynnöt kautta, niin kerrotaan sitten mielellään lisää, jos herää mitään kysyttävää.